Moi. Ukrainan presidentti Zelensky on kiertänyt Euroopan pääkaupungeissa ja on ollut hienoa nähdä, miten niin Lontoossa, Pariisissa kuin Brysselissäkin on luvattu tukea Ukrainalle. Nyt näistä puheista pitää mahdollisimman pian tulla totta ja tämän tuen pitää olla joka suhteessa niin sotilaallisesti kuin humanitaarisestikin ja taloudellisesti riittävää. On ollut taas kerran hienoa nähdä, miten vahvasti Suomi on etulinjassa tukemassa Ukrainaa ja myös vaatimassa isommilta unionimailta ja NATO-mailta riittävää tukea. Täällä kotimaassa tällä viikolla on käyty talouskeskustelua sekä keskiviikkona kokoomuksen välikysymyksen tiimoilta että sitten eilen torstaina kyselytunnilla. Hallituspuolueet ovat niin vaikeuksissa tämän holtittoman velkaantumispolitiikkansa vuoksi, että he ovat joutuneet tuolla salissa esittämään epätotuuksia, suomeksi sanottuna valheita, kun ovat pyrkineet kumoamaan kokoomuksen esittämät kiistattomat väitteet heidän holtittomasta politiikasta. Esimerkiksi pääministeri Sanna Marin sanoi keskiviikkona, siis siinä välikysymyskeskustelussa seuraavaa, sitaatti. Teidän vaihtoehtobudjeteissanne ne leikkaukset, mitä te olisitte tehneet, te olisitte jakaneet veronkevennyksinä kaikkein vauraimmille. Sitaattikin. Tämä ei ole totta. Siis meidän varjobudjeteissa ne säästöt, joita me on tehty, me ei olisi jaettu veronkevennyksinä, ei kaikkein rikkaimmille, mutta tietystikään, mutta ei myöskään kautta linja. Tämä siis ei ole totta. Ja tämä käy ilmi, kun katsoo tätä meidän vaihtoehtobudjettia esimerkiksi sivulta 68-72, niin täällä käy ilmi, että ne säästöt, joita me tehdään, ehdotetaan tehtäväksi esimerkiksi työttömyysturvaan tai asumistukeen, niin ne säästyvät varat käytetään yhtäältä panostuksiin, kuten varhaiskasvatukseen, koulutukseen, hoivaan ja myös turvallisuuteen, kuten poliisiin ja oikeuslaitoksiin. Ja toisaalta näitä säästöjä käytetään siihen, että velkaa otetaan yli miljardi euroa vähemmän kuin mitä hallitus esittää. Puhutaan siis tästä vuodesta, eli viime syksyn vaihtoehtobudjetista ja tämän vuoden budjetista. Ne veronkevennykset, se noin miljardin kevennys ansiotuloverotukseen, niin ne me kompensoidaan tässä ehdotuksessamme valtaosin kiristämällä muuta verotusta, kuten haittaveroja, esimerkiksi viinaa, tupakkaa, sokeria. Ja tämä verotuksen painopiste työnteon verottamisesta, mihin mukaan luetaan myös eläkkeet, välillisiin haittojen verottamisiin, on ihan oikein, ja ainakin aikaisemmin muutkin puolueet ovat sitä kannattaneet. No, toinen väite, mikä tuli vahvasti esiin keskiviikon välikysymyskeskustelussa, muun muassa ministeri Saarikon puolelta, oli se, että te puhutte kauniita sanoja, mutta te ette kerro, mistä te säästätte. Ja kun tämä puhe oli pidetty, niin suunnilleen seuraava hallituspuolueen edustaja, vaikkapa Pia Viitanen tai pääministeri Marin, niin sanoi, että nämä kokoomuksen säästöt ovat aivan kauheita, ne kohdistuvat vääriin ihmisiin ja vääriin paikkoihin. No miten samassa keskustelussa voi väittää, että hei, te ette kerro, mistä te säästätte, ja seuraavassa puheenvuorossa hallituspuolueen edustaja ja jopa ministeri sanoo, että nämä teidän säästöt kohdistuu väärin ja ne on aivan kauheita ja hirvittäviä. Eihän nämä molemmat voi olla totta samanaikaisesti. Iiris Suomela vihreistä ratkaisi tämän asian. Hän sanoi, että joo, kyllä täällä teidän vaihtoehtobudjetissa on niitä säästöjä, mutta te pidätte niitä piilossa. Tämähän on ihan naurettava puheenvuoro, koska silloin kun me julkistettiin loppuvuodesta tämä meidän vaihtoehtobudjetti, me tehtiin kaikkemme, että se saisi mahdollisimman paljon julkisuutta ja huomiota, ja löytyy tietysti kokoomuksen sivuilta, ja jos vaikka vihreä lanka, no sitä ei ole enää olemassa, mutta joku vihreiden lehti haluaisi julkistaa tätä meidän vaihtoehtobudjettia, niin sanon Iiris Suomelle, että pankaa ihmeessä ja oikein isolla sinne lehteen. Yksi puolustuslinja hallituksella, varsinkin siinä keskiviikon välikysymyskeskustelussa ja varsinkin ministeri Saarikolla oli se, että hän väitti, että joo, kyllä me on paljon otettu velkaa ja liikaakin, mutta kokoomus on mukaan tukenut. No ei ole. Me on tuettu kyllä pandemiasta johtuvia lisämenoja, me on tuettu myös Venäjän hyökkäyksestä johtuvia lisämenoja,
osin myös näitä muita, joita hallitus on tehnyt. Ne 10 miljardia euroa esimerkiksi on tuettu poliisien määrän lisäämistä, tietysti itse asiassa vaadittu sitä, mutta samalla me on esitetty joka syksy meidän vaihtoehtobudjetissa säästämistä muualta. Eli tämä Saarikon niin kuin loitsu siitä, että joo, te olette kaikkea tukenut, niin ei se ollenkaan totta, kun me on samalla esitetty miljardiluokan säästöjä muualta. Ei yhtä paljon, sitä en väitä, kun on jouduttu kriiseissä laittamaan rahaa peliin, mutta tuntuvia säästöjä. Tämän hallituksen ongelmahan on juuri se, minkä mä oon monta kertaa sanonut, että kun on tullut uusia menoja, kaikki on pantu vanhan päälle, kaikki, mistään vähemmän tärkeästä, tosiasiassa ei ole mitään pystytty säästämään. No sitten oli torstaina A-talk. Siinä meitä moitittiin siitä, että te aiotte säästää sotesta. No tosiasia on se, että kyllä me aiomme hidastaa soten kustannusten kasvua. Siis sote-menot joka tapauksessa tulee kasvamaan, kyse on siitä kulmakertoimesta, millä ne kasvaa. Ja kun Andersson, Lee ja Matias Mäkynen oli haukkunut meidät siitä, että sieltäkin voidaan hidastaa kustannusten kasvua, niin sitten molemmat esitti, kattokaa uudestaan. Niin Li Andersson esitti ihan konkreettisesti muistaakseni diabeteshoidosta ja Mäkynen esitti muuten painopisteen siirtämistä perusterveydenhuoltoon ja peruspalveluihin, että sieltä tuntuvia säästöjä saa aikaiseksi. No hyvä. Me oltiin siis samaa mieltä, että tekemällä asiat toisin, sote-kustannuksista voidaan hyvin paljon säästää. Ja kuitenkin ne pelottelee nyt ihmisiä, että kokoomus leikkaa sotesta ja samalla ne sanoo, että miten siellä saa aikaiseksi tuntuvia säästöjä. Sen myönnän, että ero oli kyllä siinä, että miten paljon pitäisi ensin heidän mielestään panostaa lisää rahaa, jotta sitten näitä toimintatapoja voitaisiin järkevöittää. Jep, nyt ei sitten muuta. Moikka!